Colmex Oy on Suomen menestyneimpiä pumppualan yrityksiä. Se edustaa kotimaista huippuosaamista ja alan parhaimmistoon kuuluvaa tuotekehitystä. Tuotanto jakaantuu pumppujen ja sähkömoottoreiden valmistukseen, alihankintakoneistukseen ja venttiilituotteiden myyntiin. Kentältä saatu pitkä kokemus ja erinomainen palaute hyödynnetään täysimääräisesti kokonaispalvelun kehitystyössä. Jatkuva oppiminen sekä tahtotila kehittyä varmistavat, että Colmex säilyy alan edelläkävijänä myös tulevaisuudessa. Pumpuistaan Colmex tunnetaan. Erikoisosaamista ovat lämmitys- ja jäähdytysjärjestelmissä käytettävät keskipakopumput. Colmex suunnittelee, valmistaa, myy ja huoltaa itse kaikki tuotteensa. Vuosikymmenten saatossa tuote- ja palvelukonsepti on laajentunut täyden palvelun pumpputaloksi. Toiminnan ohjenuorana ovat aina olleet kaksi kestävää perusarvoa: laatu ja ympäristöystävällisyys. Ympäristöystävällisyys on olennainen osa Turku Energian toimintaa. Sen takia valitaan tämmöisiä yhteistyökumppaneita, mitkä myös noudattaa näitä asioita. Nöyryys sekä tahto ja taito kuunnella asiakkaita ovat auttaneet nousemaan markkinoiden huipulle. Kotimaisuus on Colmexin valtti. Pumput syntyvät Suomessa suomalaisella asiantuntemuksella ja kokemuksella. Colmex on alan yrityksistä ainoa, joka aidosti voi sanoa olevansa suomalainen. No meille tietysti se suomalaisuus merkitsee hyvin helppoa yhteistyötä ilman kieli- ja kulttuurirajoja. Colmex suunnittelee monet pumpuista suoraan asiakkaan tarpeeseen. Se edellyttää saumatonta yhteistyötä. Turku Energialle ehkä olennaisimmat jutut on ne, että me tiedetään, että jos meillä pumppu hajoaa, niin meillä on nopealla toimituksella uusi pumppu tulossa. Colmex toimittaa Andritsille DD-pesureiden inline-kiertosuodatuspumppuja, joita käytetään maailmanlaajuisesti niin sellutehtaiden kuitulinjoissa. Kyllä että toimittajan luotettavuus on ollut tietysti yksi avainsana ja sitten asiakaslähtöinen tuotekehitys. Colmex-tuotteet tunnetaan korkeasta laadusta ja kestävyydestä. Niiden pitkäikäisyyden takuuna onkin koko elinkaaren kattava palvelukonsepti. Colmex Elo. Colmex on kierrättänyt valmistamiaan pumppuja jo 70-luvun alkupuolelta saakka. Kaikki pumput ovat vaihto- ja hyvityskelpoisia. Vanhat pumput kunnostetaan tai kierrätetään uusiokäyttöön. Kaikissa toiminnan vaiheissa erityisenä huomion kohteena ovatkin ympäristöarvot. Elo-konseptin tavoitteena on entisestään vähentää energian ja veden kulutusta sekä ongelmajätteiden määrää. Elo on yhtä kuin korkea hyötysuhde, energiatehokkuus ja oikein mitoitetut ratkaisut. Colmexin tuotteet ovatkin täyttäneet uudet energiavaatimukset jo kauan ennen kuin ne ovat tulleet pakollisiksi. Jatkuva tuotekehitystyö varmistaa, että Colmex-tuotteet ovat luotettavia ja kilpailukykyisiä. No nykyaikaisen sellulinjan huoltoväli on 1–2 vuotta. Ja se tarkoittaa sitä, että elinkaarikustannus muodostuu lähinnä pumppujen luotettavuudesta. Colmex valmistaa yksipyöräisiä keskipakopumppuja, joihin on liitetty sähkömoottori ilman erillisiä kytkimiä. Näitä pumppuja käytetään useissa lämmitys- ja jäähdytysjärjestelmissä. Yhä useammat teollisuuden prosessit käyttävätkin Colmexin pumppuja. Colmex on myös merkittävä alihankkija ja koneistaja aina valuista alkaen.
LVI-osasto tuo maahan ja toimittaa venttiileitä ja putkistotarvikkeita. Tuotteiden käyttökohteita ovat teollisuuden, kaukolämpölaitosten ja LVI-alan yritysten prosessien ja järjestelmien säätö sekä valvonta. Sähkömoottorit ovat olennainen osa pumppuja. Yritys suunnittelee, valmistaa, myy ja huoltaa sähkömoottoreita ja moottoreiden osia. Niiden tuotanto jakaantuu moottoreiden valmistukseen ja alihankintaan. Näitä moottoreita ja komponentteja käytetään muun muassa pumpuissa, hisseissä, ovikoneistoissa ja huippuimureissa. Kolmex on kehittänyt meille sähkömoottorit meidän huippuimurikäyttöön ja näitä on parikymmentä vuotta ansiokkaasti käytetty. Colmex on suomalaista luotettavuutta. Osana Brand-konsernia Colmex on vakavarainen yritys, jonka tuotekehitystyö, kokemus toimialalta sekä referenssit ovat omaa luokkaansa. Kotimainen osaaminen sekä ympäristöarvoja tukeva elokonsepti takaavat kestävän kehityksen ja laadukkaat tuotteet myös tulevaisuudessa. Pumppaustekniikan tietotaitoa jo yli 70 vuotta. Colmex. Made in Finland.